tulossa on talvi. Nyt sun täytyy miettiä, oliko se totta vai puhuuko Sari ihan hölynpölyä. Sari. Ei ole totta, hyvä. Seuraava lähtee. Nyt. Sitten laput ylös. Hiiri, en muus. Yes, no niin. Ja tässä lukee mies. Palomies, joo. Hyvä toinen helmi. Ei, kilisevät avaimet. Joo. Niin sillä oli semmonen vähän niinku Mistä mun pitää painaa sit täällä X:stäkö? Prinsessa. No prinsessa. Joo, hyvä. Ja sitten saat pyöräyttää sieltä. Mikähän uutinen tulee? 4373. Joo, sitten rakenna. Kyllä, no niin. Täällä tulee hienot kirput. Muistatko, ja nyt käännä toisinpäin sen. Ei. Ja sitten laitat täältä nämä. G. Kymppi. Ei osuma. Tuo herkun olisi kakku olisi tää niin. Sinne Lukekohan siinä, minkä mäkin sain. Lukekohan siinä, minkä mä sain vielä ekana. Blue. Joo. Sä toivot pommia. 10. Oi, nyt tuli pommi. 10. Tää piti mulla 10 kertaa. 1, 2. Mikä tuli? Oliko sama jo? Joo, eli mitkä numerot sä tarvitset? No voit laittaa, jos tiedät jo. 2. Oi, taitavia ootte. Siksi hyvä. Kouluruokala. Ha, joo. Nyt joudut laittaa sinne toiseen vaunuun, kuule se on jo ihan täynnä. Tämä. Joo, siinä. Kävikö sä Niilon kanssa? Joo, ja Roope ja Kaape. No niin. 30 senttiä, no niin. Ja sen että kun minä menen. Tullut paljon näitä, joo. No niin. Vesistö, joo. Ja sitten tarkistus. Hyvä. Sitten päällä, ui. Hienosti. Ja nyt varovasti aina yli. Hernepussi pysyy. Tasapelissä, ihan tasassa.